Helsingin Linnanmäeltä kuuluu kummia. Kaupunkilaisten suosimaan huvipuistoon on ilmestynyt lapsille tarkoitettu viiniläistyylinen karuselli, jonka automaattiurkujen musiikki kantaa paljon mäkeä pidemmälle. Karusellin hidasta keinuvaa menoa kestää heikompikin pää. Karuselli on perinteinen kansanjuhlien vetonaula. Aivan näin paljon ei karuselleja kuitenkaan ole Linnanmäellä, kun on tässä kuvassa Nottinghamin Goose Fairissä, eli suomalaisittain Hanhi-juhlassa vuonna 1910. Linnanmäen lasten karuselli on rakennettu Saksassa vuonna 1896 ja se on kiertänyt saksalaisia markkinatoreja 58 vuotta. Linnanmäelle sen hankki tanskalainen tivolikeisari Sven Jarlström vuonna 1954. Karusellin eläimet on tehty puusta ja ne ovat kokeneet paljon. Kauniit koristeelliset maalaukset karusellin julkisivussa ja katossa viihdyttävät matkustajia ja iloinen urkumusiikki vetää totisemmankin matkustajan suun hymyyn. Linnanmäen karuselli on talven ajaksi purettu suojaan tuulelta ja tuiskulta. Paikalla seisoo vain keskitolppa, puiset kannatinvarret sekä niiden rautaiset kannatintangot. Joka kevät karuselli pystytetään uudelleen. Se on monivaiheinen, useamman päivän kestävä operaatio, johon tarvitaan niin miehiä, koneita kuin huolellisuuttakin. Työvaiheita on paljon. Pystytys alkaa kattofasadien asennuksella. Karusellin urut tuodaan karusellin keskelle. Kattopeite antaa suojan sadetta vastaan ja karusellin paljon nähnyt enkeli jää huipulle. Tämän jälkeen asennetaan muut fasadit sekä pienemmät osat. Kaikkien fasadien kuvat on maalattu käsin. Ne ovat oikeastaan taideteoksia. Ensimmäiset karusellit pyörivät lihasvoimalla. Sitten apuun tulivat hevoset, sen jälkeen höyrykoneet. 1900-luvun alkupuolella sähkömoottorit valtasivat alaa ja korvasivat raskaat ja hankalat höyrykoneet. Linnanmäen karusellia pyörittää 2 sähkömoottoria. Karusellin osat on numeroitu 1–16. Vaikka osat näyttävät samanlaisilta, ne eivät aivan tarkasti ottaen sitä ole. Tietty osa sopii vain tiettyyn paikkaan. Siksi karuselli rakennetaan joka vuosi samalla tavalla ja samassa järjestyksessä. Jotkut ovat arvelleet, että karusellin alla on rata, jota pitkin se kulkee. Ei ole. Karusellin leijuvan ja äänettömän kierroksen salaisuus on riippuva rakenne. Koko karuselli on keskitolpan varassa. Lattia on ripustettu kannatinvarsiin kiinnitettyihin teräksisiin kannatintankoihin. Ulkolaidalla tangot kulkevat koristeellisten puupalkkien sisällä.
Kun lattia on valmis, asennetaan vielä karusellin keskiosaan penkit ennen kuin siirrytään viimeiseen vaiheeseen, eläinten saapumiseen. Jokaisella eläimellä sekä 2 minikarusellilla on oma vakiopaikkansa. Karusellin eläimet ovat yli 100 vuotta vanhoja. Ne on valmistettu puusta, ei muovista tai lasikuidusta. Siksi ne ovat myös painavia. Puisen eläimen valmistus oli vaativaa ja taidokasta käsityötä. Karkea muoto syntyi oksattomista, yhteen liimatuista puunkappaleista. Tarkempi muoto hiottiin ja sen jälkeen alkoi työläs käsinkaiverrus. Eläimen kaikki yksityiskohdat, kuten hevosella harja, kuolaimet ja hihna, hampaat ja jopa lihakset ja jänteet, on kaiverrettu samasta puunkappaleesta. Hevosten silmät ovat lasia ja hännät aitoja hevosen häntäjouhia. Kun päivä päättyy, karuselli suojataan suurella sinisellä peitteellä. Sen kätkössä eläimet saavat levähtää ennen seuraavaa huvittelupäivää. Linnanmäen karusellin urut on valmistettu Saksassa 1920-luvulla. Urkujen musiikki äänitettiin talteen digitaaliseen muotoon urkurakentaja Martti Portaanin rakentamolla Tervakoskella vuonna 2003. Urut oli juuri huollettu ja viritetty ja musiikin sisältävät pahvilevyt kunnostettu. Äänitykset siirrettiin tietokoneelle jälkikäsittelyä varten, mutta urkujen tekemiä soittovirheitä ei edes yritetty korjata. Muuten se ei kuulostaisi karuselli-urkumusiikilta. Karuselliin asennettiin korkealuokkainen äänentoistolaitteisto, jonka käyttö on helppoa. Näin urkumusiikki on aina läsnä karusellikierroksella. Karusellin kierros käynnistyy perinteisesti laivakellon soitolla. Linnanmäen karusellin kello on kilahdellut mäellä vuodesta 1954 alkaen. Jotta kellon käyttö olisi helppoa, siitä tehtiin kauko-ohjattava. Nyt kieltä liikuttaa sähkömagneetti ja voimakas kilahdus varoittaa kyytiläisiä kierroksen alkamisesta.